Talvitakin vesipilariarvo on 10 000, mikä tarkoittaa sitä, että voi seisoskella sateessa kastumatta. Myös heijastimet on suunniteltu toimimaan vaikka sataisi. On se tekniikka ihmeellistä. Helmasta löytyy tamppikiristys, hihoista, tarratamppisäätö sekä resori, joka pitää ihan halutussa kohdassa. Sisäpuolta meiltä löytyy tinsulateen vanu ja pintamateriaalina ripstop-kangasta, joka kestää. Taskuihin mahtuu vaikka työtabletti, mutta sillä ei tee nyt mitään sateessa. Toiseen taskuun mahtuu vaikka juomapullo. Tasku on mitoitettu tarkasti standardikokoisille juomapulloille. Tämä se toimii, satoi tai paistoi.